Very good evening from Finland. Oikein hyvää iltaa kaikille. And warmly welcome into our meditation preparations for the reappearance of the Christ. Sydämellisesti tervetuloa tämän iltaisen mietiskelyn Kristuksen jälleen tulemisen valmistaminen. I am Tuija Robbins ja minä olen Tuija Robbins. Last time we have been reading about the book The Reappearance of the Christ by Master D.K. and Alice Bailey, and we were coming to the point what was telling about his decision, why he was deciding to come again, and it happened after the war, because of the agony of the war, 1945. Viime kerralla pääsimme kohtaan Destiny of the Nations -kirjasta, jossa Kristus päättää tulla jälleen maan päälle. So now we will continue and what happened then. Jatkamme nyt siitä ja mitä silloin tapahtui. He came to the world for the use of the man in the street, one of the oldest prayers ever known, but one which hitherto had not been permitted to be used except by the most exalted spiritual beings. Hän antoi maailmalle kadunmiehen käytettäväksi erään vanhimmista koskaan tunnetuista rukouksista, joka siihen asti vain korkeimpien henkisten olentojen oli sallittu käyttää. He used it himself for the first time, we are told, at the time of the full moon of June 1945. Hän käytti sitä itse ensimmäistä kertaa, näin meille on kerrottu, kesäkuun täydenkuun aikana vuonna 1945, which is recognized as the full moon of the Christ, just as the full moon of May is that of the Buddha, joka tunnetaan Kristuksen täytenä kuuna, aivan kuten toukokuun täydenkuun aika on niin sanottu Buddhan täysikuu. It was not easy to translate these ancient phrases, so ancient that they are, without date or background of any kind, into modern words. Näitä vanhoja lausepareja, niin vanhoja, ettei niillä ole syntöajankohtaa eikä minkäänlaista taustaa, ei ollut helppoa kääntää nykyaikaisiksi sanoiksi. But it has been done, and the great invocation which may eventually become the world prayer was pronounced by him and taken down by him, his disciples. Mutta se on tehty ja hän lausui suuren invokaation, josta voi lopulta tulla maailman rukous, ja hänen oppilaansa kirjoittivat sen ylös. It has been translated as follows. Ja se on käännetty seuraavanlaisesti. From the point of light within the mind of God, let light stream forth into the minds of men. Let light descend on earth. Valon lähteestä Jumalan mielessä viratkoon valo ihmisten mieliin. Laskeutukoon valo päälle maan. From the point of love within the heart of God, let love stream forth into the hearts of men. May Christ return to earth. Rakkauden lähteestä Jumalan sydämessä viratkoon rakkaus ihmisten sydämiin. Palatkoon Kristus päälle maan. From the center where the will of God is known, let purpose guide the little wills of men, the purpose which the masters know and serve. Keskuksesta, jossa Jumalan tahto tunnetaan, ohjatkoon tarkoitus ihmisten pieniä tahtoja, se tarkoitus, jonka mestarit tuntevat ja jota he palvelevat. From the center, which we call the race of men, let the plan of love and light work out, and may it seal the door where evil dwells. Keskuksesta, jota me kutsumme ihmisroduksi, rakkauden ja valon suunnitelma toteutukoon, ja se sinetöiköön oven, jonka takana paha asuu. Let light and love and power
Restore the plan on earth. Valo, rakkaus ja voima palauttakoot suunnitelman päälle maan. Its extraordinary potency can be seen in the fact that hundreds of thousands of people are already using it day by day and many times a day. Sen tavaton voima voidaan nähdä tosiasiana, että 100 000 ihmiset käyttävät sitä päivittäin ja monta kertaa päivässä. It is 1945 translated into 18 different languages and used by people in all those languages. Se on käännetty vuonna 1947 18 eri kielelle ja sitä käyttävät kaikkiin noihin kieliryhmiin kuuluvat ihmiset. It is the jungles of Africa, group of natives are using it, and it can be seen on the desk of great executives in our major cities. Alkuasiakasryhmät käyttävät sitä Afrikan viidakoissa, ja se voidaan nähdä suurten johtajien työpöydillä pääkaupungeissamme. It goes forth over the radio in Europe and America. And there is no country or island in the world where its use is unknown. Euroopan ja Amerikan radiot kuuluttavat sitä, eikä maailmassa ole maata tai saarta, missä sen käyttöä ei tunnettaisi. It has been told that this great invocation was given by Sanat Kumara himself and was allowed to be delivered to human beings. Sanotaan, että Sanat Kumara itse antoi tämän ihmiskunnan käytettäväksi. And that we should be using it. And that is the thing which is signaling now, or giving a signal to the greater ones that the humanity is understanding its role down here, and also the role that we have to let our invocation, our call to be heard on high, that we need help. Ja tämä antaa signaalin tuota käytettäessä korkeimmille olennoille, että olemme valmiita ja ymmärrämme, että on olemassa toinen maailma, josta me tarvitsemme apua. So when we sound this great invocation, let us all be very conscious why we are using it. Kun käytämme tuota suurta invokaatiota, olkaamme erittäin tietoisia, minkä tähden sitä käytämme. So let us now have our alignment. Aloittakaamme nyt virittäytymisemme. And we have been suggesting that everyone would use this this meditation very consciously and study the results of it, and thus having a notebook available where you will write your insights down. Ja olemme myös pyytäneet, että pitäisitte muistikirjaa itsellänne ja kirjoittaisitte omat sisäiset näkemykset ja visiot ylös, koska tämä on mestarin antama mietiskely. Because this is the meditation given by the master. And we start by breathing white light. Aloitamme hengittämällä valkoista valoa. And see all of your co-disciples and the members of this group in the light. Näe nyt kaikki kanssatyöntekijäsi ja tämän ryhmän jäsenet valossa. And focus your own triangle or triangles. Keskittäydy omaan tai omiin kolmioihisi.
visualizing the love and goodwill passing between your co-workers and the members of your triangles. Ja näe rakkauden ja hyvän tahdon virta kanssatyöntekijöittesi ja kolmion jäsenten välillä. And also how it is flowing through this group. Ja kuinka myöskin nämä laadut virtaavat tämän ryhmän kautta. Now Master is asking from us to meditate certain things and answer to his questions. Nyt mestari pyytää meitä vastaamaan seuraaviin hänen kysymyksiinsä. As a member of the new group of world servers, what is your specific fixed intention at this moment of dedicated contact with your soul? Maailman palvelijoiden ryhmän jäsenenä, mikä tällä hetkellä on sinun erityinen pysyvä aikomuksesi sielussasi olevassa omistautuneessa yhteydessä? Is my concentrated and expressed personality purpose in line with the hierarchical intention, as far as you are permitted to know it? Onko sinun keskitetty ja ilmaistu henkilökohtainen päämääräsi linjassa hierarkisen pyrkimyksen kanssa, siinä määrin kuin sinun on siitä sallittu tietää? Have I, in my own personal daily life, earned the right, because of definite effort and not so much because of success, to stand with those servers who are now undertaking the work of preparation? Olenko minä omassa henkilökohtaisessa arkielämässäni ansainnut oikeuden johtuen tietoisesta ponnistuksesta eikä niinkään menestymisestä, seistä niiden palvelijoiden rinnalla, jotka ovat nyt ottaneet tehtäväkseen valmistelutyön? And now, in the light of the soul, let us sound the great affirmation. Ja nyt sielumme valossa lausukaamme seuraava affirmaatio. Forgetting the things which lie behind, I will strive towards my higher spiritual possibilities. Unohtaen asiat, jotka takanani lepäävät, tavoittelen kohti korkeampia henkisiä mahdollisuuksiani. I dedicate myself anew to the service of the coming one, and I will do all I can to prepare men's minds and hearts for that event. I have no other life intention. Minä omistaudun uudelleen jälleen tulevan palvelemiseen ja tulen tekemään kaiken voitavani valmistaakseni ihmisten mieliä ja sydämiä tuota merkkitapahtumaa varten. Minulla ei ole muuta elämän tarkoitusta. And now visualize the world situation as best you can and in terms of your major world interests, and with what knowledge of world affairs you may possess. Visualisoi maailman tilanne niin hyvin kuin kykenet, sen mukaisesti mikä on pääasiallisin kiinnostuksesi ja mitä tietoa sinulla maailman asioista on.
See the mass of men everywhere glowing with a dim light. Näe kaikkialla ihmisten hehkuvan himmeää valoa. And here and there, points of bright light where the members of the new group of observers and men of spiritual intention and of loving hearts are working for their fellow men. Ja siellä täällä kirkkaamman valon pisteitä, missä uuden maailman palvelijoiden ryhmän jäsenet ja ihmiset, jotka ovat henkisesti suuntautuneita ja joilla on rakastava sydän, työskentelevät kanssaihmistensä hyväksi. Now visualize through the creative imagination the vivid light of the hierarchy. Nyt visualisoi luovaa mielikuvitustasi käyttäen hierarkian elävä valo. See it streaming towards humanity. Näe se virtaamassa kohti ihmiskuntaa. And slowly merging with the light which is already in humanity. Ja nyt hitaasti sulautuen valoon, joka jo on ihmiskunnassa. Try to sense it, try to recognize that quality in the ethers, the vibration of the light of hierarchy. Pyrit tunnistamaan eetterissä hierarkian valon laatu. Let us say the first stanza of the great invocation. Lausukaamme nyt suuresta invokaatiosta ensimmäinen stanza. From the point of light within the mind of God, let light stream forth into the minds of men. Let light descend on earth. Valon pisteestä Jumalan mielessä. Virratkoon valo ihmisten mieliin. Laskeutukoon valo päälle maan. What is that light? What is that light which is pouring down from the point of light within the mind of God? Minkälainen on se valo, joka tulee valon pisteestä Jumalan mielestä? Let us ponder upon the reappearance of the Christ. Pohdiskelen nyt Kristuksen jälleen tulemista. Realizing that he may be called in many different names in many different cultures and religions, but he is still the same great identity.
Oivalla, että häntä voidaan kutsua monella nimellä monissa kulttuureissa ja uskonnoissa, mutta hän on yksi ainoa sama identiteetti. Reflect and speculate upon the possible results of his appearance. Mietiskele ja arvioi mielessäsi hänen ilmestymisensä mahdollisia seuraamuksia. Recognize the cry in the heart of humanity. Tunnista ihmisten sydämissä oleva itku. Millions and millions of people yearning something better. Miljoonat ja miljoonat ihmiset, jotka kaipaavat jotakin parempaa. He can and he will come. Hän voi tulla ja hän tulee tulemaan. If a certain measure of peace has been restored, kun tietty määrä rauhaa on saatu aikaan. When the principle of sharing is at least in process of controlling economic affairs. Kun jakamisen periaate on vähintäänkin prosessissa kontrolloida taloudellisia asioita. When churches and political groups have begun to clean their house. Kun kirkot ja poliittiset ryhmät ovat alkaneet siivota omia ryhmiään. Then the kingdom of God will be publicly recognized. Silloin Jumalan valtakunta tulee julkisesti tunnustetuksi. And will no longer be a thing of dreams, eikä ole enää unelmien ja toiveikkaan ajattelun asia, and no wishful thinking or on and orthodox hope, taikka oikeaoppisten toiveen asia. Let us now say the second invocation. Lausukaamme nyt toinen invokaatio. From the point of love within the heart of God, let love stream forth into the hearts of men. May Christ return to earth. Rakkauden lähteestä Jumalan sydämessä. Virratkoon rakkaus ihmisten sydämiin. Palatkoon Kristus päälle maan. Endeavor to concentrate your fixed intention to serve and to spread love in your surroundings. Pyri keskittymään lujaan aikomukseesi palvella ja levittää rakkautta ympärillesi. Realize that in so far as we can do these things, we are attempting to blend our personal will with the divine will. Oivaltaen, että siinä määrin kuin kykenemme tekemään näitä asioita, pyrimme yhdistämään persoonallisen tahtomme jumalalliseen tahtoon.
Let us say now the third stanza of the great invocation. Lausukaamme nyt kolmas stanza suuresta invokaatiosta. From the center, where the will of God is known, let purpose guide the little wills of men, the purpose which the masters know and serve. Keskuksesta, jossa Jumalan tahto tunnetaan, ohjatkoon tarkoitus ihmisten pieniä tahtoja. Se tarkoitus, jonka mestarit tuntevat ja jota he palvelevat. Now we will start to consider the practical side. Nyt alamme pohdiskelemaan käytännön toimia. What we can do during this coming week to further the preparations for the coming of the Christ. Mitä pystyisimme tekemään tulevan viikon aikana edistääksemme Kristuksen tulon valmistumista? Remember that you are a part of a group of working forerunners. Muistaen, että olet osa työtä tekevien edelläkävijöiden ryhmää. Who are called at this time to act and to do their part in the plan. Jotka ovat kutsutut tähän aikakauteen toimimaan ja tekemään osansa suunnitelmista. In the presence of the angel, make a definite plan for the coming week. Nyt enkelin läsnäolossa tee tarkka suunnitelmasi tulevalle viikolle. And we will have about 3 minutes silence to contemplate. Pidämme noin 3 minuutin hiljaisuuden pohdiskellaksemme tätä asiaa.
Let us respond to the vibrations of the Christ. Vastatkaamme nyt Kristuksen värähtelyihin. And let us commit ourselves in His name. Omistautukaamme nyt hänen nimelleen. Let us say together, sanokaamme yhdessä. We have gathered in your name, Lord Maitreya, be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya, ole läsnä meissä. Let us imagine how we as a group, we are standing together in His light. Näe kuinka ryhmänä seisomme hänen valossaan. And His presence pours the love through him. Ja hänen läsnäolonsa vuodattaa rakkauden. Let us now sound the Om 3 times, dedicating the threefold personality to the work of preparation. Lausukaamme nyt Om 3, omistaen kolminainen persoonallisuutemme valmistelutyöhön. Thank you, dearest friends. Kiitämme taas jälleen, rakkaat ystävät. Tomorrow we will have 2 webinars in the morning, European time in the morning, 6 a.m. GMT. We have the webinar of triangle work. Ja huomenna kello 8 Suomen aikaa meillä on webinaari kolmiotyöskentelystä. And then in the evening at 6 p.m. GMT, we have the webinar of dissipation of clamor. We welcome you all to participate in these webinars, and we give our deepest gratitude for being at present and participating today.
Toivotamme teidät tervetulleeksi huomisiin webinaareihin ja kiitämme tästä päivästä, kun osallistuitte ja läsnäolostanne. We wish you a beautiful day and night. So namaste again from Finland. Ja namaste teille kaikille täältä etelästä ja oikein hyvää iltaa ja hyvää yötä.